Pöykyöt SV-skootteri, todella suosittu. Takaa löytyvät niin vilkut, jarrutusvalo, kromatut pakoputket, heijastimet, kromatut vanteet ja kaikkien kohdallaan sekä takaspoileri. Edestä löytyvät hansikaslokero, virrankatkaisija, sähköstartti, etu- ja takajarrut sekä peilit kumpaankin suuntaan, töötti, vilkut ja mittaris. Mittarista löytyy sekä vauhtimittari, kilometrimittari sekä bensamittari ja myös vilkut ja valomerkki. SV:ssä on sekä lyhyet että pitkät valot. Sivusta löytyy myös Polin starttaus, mikäli SV ei starttaa sähköstartista. Penkin alta löytyy tilaa kypärälle. Täällä on myös bensatankin korkki. Takana on pitkä roskeläppä, joka estää rosken tulemasta niskaan sekä rekisterikirven paikka. Se on erittäin tyylikkään näköinen, moninen vilkkuinen, kromivanteinen, levyjarruinen ja metallinjohtoväreinen. Laitahan siihen vähän pökköä pesää, hei! On muuten tosi mahtava peli ja on mukavaa ajella kerta kaikkiaan. Kaasta vähän. On valot, ei oo pakkia, mene eteen mutta ei taaksepäin. No miltä kuskesta nyt tuntuu? Näkemässä parempi laite. Eikö on mahtava peli? On kunnon läskit takana, iskuvaimintimet joka rattelee.